Peretta-palvelut Oy. Ratkaisuja ja palveluita kiinteistö- ja pintamateriaalien hoitoon. Jo yli 100 vuoden ajan ikkunoiden pesu on ollut kukoistava toimiala. Alkuaikoina ainoana pesuvälineenä useimmilla ikkunanpesijöillä oli vain säämiskä. Ikkunan kuivaimen keksiminen ja kehittyminen 1900-luvun alussa toi vallankumouksen ikkunanpesijöiden työtapoihin. Nyt on uuden vallankumouksen aika, sillä Reach and Wash-menetelmä on vauhdilla tulossa uudeksi työtavaksi alalle Euroopassa. Ikkunan pesuun kehitellyt pehmeät harjakset irroittavat lian lasin pinnasta ja samaan aikaan ultrapuhdas vesi huuhtelee lasin pintaa puhtaaksi. Menetelmän tehokkuuden salaisuus onkin tässä vedessä. Normaali vesijohtovesi sisältää veteen liukenemattomia mineraaleja, jotka eivät ole haitallisia juomavedessä. Mutta jos tätä vettä käytetään ikkunanpesuun ja se jätetään kuivumaan lasin pintaan, lopputuloksena on kuivuneita pisarajälkiä. Reach and Wash-menetelmä käyttää jopa 5-kertaista suodatustekniikkaa liukenemattomien partikkelien poistamiseen vedestä. Näin varmistetaan, että vesi on totaalisen puhdasta ja se ei sisällä mitään veteen liukenemattomia kiinteitä aineita. Tämä vesi on niin puhdasta, että se voidaan jättää luonnollisesti kuivumaan lasin pintaan ilman, että lasiin jää mitään kuivumisjälkiä. Reach and Wash -pesuvarret valmistetaan kevyestä lasi- tai hiilikuidusta. Niiden pituutta voidaan helposti jatkaa tai säätää ja niillä ylletään aina 20 metrin korkeuteen asti. Reach and Wash-järjestelmä voidaan asentaa pakettiautoon tai peräkärryyn ja ultrapuhtaalla vedellä voidaan pestä ikkunoita milloin ja missä vain. Kysymys, joka usein kysytään tästä menetelmästä on, miten Reach and Wash-menetelmä on sitten parempi kuin perinteiset menetelmät. Monien ilmiselvien työturvallisuutta parantavien ominaisuuksien lisäksi Reach and Wash-menetelmässä tärkeimpänä ominaisuutena on parempi työskentelynopeus kuin perinteisillä menetelmillä. On aivan tavallista, että ikkunanpesijät sanovat, että pesemiseen meni aikaa vain noin puolet siitä, mitä aiemmin samaan urakkaan meni. Reach and Wash-menetelmää voidaan hyödyntää ja käyttää kaiken tyyppisiin tarpeisiin ikkunoiden pesemisessä. Menetelmä toimii mainiosti isojen rakennusten ja omistusasuntojenkin ikkunoiden pesuissa. Käyttämällä Reach and Wash-menetelmää tämän keskikokoisen 4 makuuhuoneen talon ikkunoiden pesu kesti valmisteluineen kokonaisuudessaan vain 12 minuuttia. Ikkunat, joiden luokse olisi erittäin vaikea päästä perinteisin keinoin, pestiin helposti. Esimerkiksi tämä ikkuna kasvihuoneen yläpuolella. Ja myös kasvihuoneen katonpesu oli helppoa. Reach and Wash-menetelmä on auttanut tuhansia ikkunoiden pesijöitä pääsemään eroon tikkaiden käytöstä. Kiinteistöpäälliköt usein vaativat käyttämään Reach and Wash-menetelmää, koska se on turvallisin tapa pestä ikkunoita. Reach and Wash-menetelmä mahdollistaa ikkunoiden pesijöiden työskennellä korkeammalle, nopeammin ja turvallisemmin. Reach and Wash-menetelmä on tämän toimialan uusi vallankumous.